2 kilometriä on nyt tultu, niin kuin näkyy, tukkaa vähän märkänä ja otsa märkänä. Täältä lähdettiin. Varmaan ravia tultu vissiin 2 tuntia jo, nyt ollaan täällä. Eihän tästä nyt enää pitkä matka tonne. Tuolla ollaan yötä. Ylöspäin koko ajan. Helppo nakki. Sama kamu biru-biru ujung Kinabalu, tengok dari jauh hati saya rindu Kinabalu dekat rasa banyak sayur boleh pilih-pilih apa guna pergi luar negeri. Nyt ollaan sitten jo 4 kilometrin korkeudessa. Pikkusen täytyy laittaa lisää hynttyitä päälle. Täällä on aika kostea ilma. Mut kyllä tässä nyt vielä ihan ok mennään. Aika jyrkäksi muuttuu nyt nämä kulkemiset. Sieltä tulee paikallinen kantajakin näitä pois eestä. Nää ne on kovia jätkiä kyllä painaa. No niin, 5 kilometri menee. 4 tuntia tässä on nyt tahkottu ja niin kuin näkyy, nuoli osoittaa jo tonne, että ei paha enää. Mut nyt mennään kyllä, siis näköalat alkaa olla kyllä kerta kaikkiaan henkeä salpaa. Se äskeinen kommentti sieltä, että mä pystyn menemään alas, kun jos pyörittää, niin se pitää ihan paikkansa. Vähän aikaa menee ennen kuin tottuu. Eiköhän se tästä. Eteenpäin mennään. Vielä ei ole saatu vettä niskaan. Ilma on tosi hyvä. Kosteutta on, mutta ihan makeeta. Eteenpäin vaan. Kilometriä. Käytiin justiin syömässä tuossa alhaalla ja siellä on ihan kunnon eväät. Ei siinä mitään. Tuolla meidän kämpillä on ilmeisesti tuolla ylhäällä niin jonkun asteen keittomahdollisuus ja me otettiin tuosta kyllä hyvää mukaan, ihan ei ruveta mitään keittelee. Siellä se sitten ois, no Lowe's Peak. Me ollaan tossa yötä. Huomenta. Kello on 3 aamulla. Meidän pitäisi lähteä nyt kiipeen sitä viimeistä pätkää. Korkeusero on 700 metriä, mutta matkallisesti siinä tulee
ihan huipulle asti 2,5 kilometriä. Täällä me lähdetään otsalampujen loisteessa veneen. Meillä on aivan loistava ilma. Vesisateesta ei ole tietoa, puoli kuutama paistaa tuossa ja porukka alkaa pikkuhiljaa kokoontua. Kyllä se tästä. Palataan astialle. Good morning. Good morning. Voi hyvä luo. Kaikkea sitä pistää. 7,5 kilometriä tultu ja Tupu joutui jättää leikin kesken. Sitä rupesi huimaan, että ohut ilma tekee tehtävänsä. Ja eikö jatketaan. Sieltä tulee perästä kulkijoita. Nyt ollaan Kinapalon huipulla, 4100 metriä. Ja muut tulee perässä. Jatuh